Lappian valmista toiseen lähtöyritykseen. Lähtö hyväksytään hyvin liikkeelle. 4 Reverend Dredge hakee kärkipaikan. 1 Dreamstep Willie johtama kantaa vahvasti ja vannuttuu 10 Sahara B-Boy takamatkalta etenemässä johtavan rinnalle. 3. kierrossa ensimmäisessä karteessa 9 Nissako Sund. Johtavan takana on 1 Dreamstep Willie. 3. sisällä puolestaan 6 Cambidon Decato. 4. sisällä 13 Shadow of Brisbane, joka on niukka pelisuosikki tähän lähtöön. Kakkosuosikki 4 Reven Red jatkaa kärkipaikalla ja sen nimin avauspuolikas ravataan aikaan 17,5. Toisessa ulkona 2 Genovi PT, 7 Koda Paris, 3 ulkona, 4 ulkona, 14 Farsad Boko, 5 ulkona, 15 Flynn Bokoita, seuraa 9 Nissakan Sundersen, takana on 12 Dream Bow ja viimeisessä ulkona 16 Falcon Hollerud. 6 Cambino Decato, 3 sisällä, 4 sisällä, 13 Shadow of Brisbane, 5 sisällä, 11 Fakir Victoria, sisärataa viimeisenä 8 Mountain Clearer, se juoksee sisärataa 6. Etusuoraan tullaan ja kädessä jatkaa 4 Reverend Dread ja sen nimiin ensimmäinen kierros, mennään aikaana 17,5, tasaista on menty. 2 kierrosta matkaa maaliin. 10 Sahara B-Boy johtava rinnalla. 16 Falcon Hollerud hehkuttaa nyt 3. kohti kärkeä, kun mennään tallikaarteeseen. 2 Genobicet on toisessa parissa ulkona. Kädessä jatkaa 4 Reverend Red rinnallaan. 10 Sahara B-Boy ja näiden tuntuman on edennyt 3. 16 Falcon Hollerud. Johtavan takana 1 Dreamstep Willie, 3. sisällä 6 Cambino Decato, 4. sisällä 13 Shadow of Brisbane. Kun ollaan takasuoralla ja maili on matkaa maaliin. 3. ulkona 7 Golda Paris, nyt 4. ulkona kun 16 Falcon Hollerud siirtyy vetämään toisen radan letkaa. 5. ulkona 14 Farsad Boko, tämän takana 15 Flynn Boko, sitä seuraa 9 Nissaka Sund ja tämän takana puolestaan viimeisessä ulkona 12 Dream Bow. 4. sisällä siis 13 Shadow of Brisbane suosikilla on kirikaista tällä hetkellä ummessa, 11 Fakir Victory, 5. sisällä ja 6. sisällä 8 Mountain Clearer. Ollaan kartumassa etusuoralle ja 4 Reverend Red, 16 Falcon Hollerud jatkavat rinta rinnan. Sitten 1 Dreamstep Willie, 10 Sahara B-Boy on toinen pari ja toinen kierros se ravataan aikaan 16,5. Hieman reilua 17 menty 2 kierrosta lähdetään viimeiselle kierrokselle ja 9 Nissaka Sund edelleen vahvasti 3. saa eteensä numeron 2 Genobicet. 3. kierrossa on myös 15 Flynn Boko ja kaukaa takaa 3. kierto on myös 12 Dream Bow. 800 metriä runsaat on matkaa maaliin tallikaarteesta ja 4 Reverend Rendon tasaista vauhtia vetänyt kärjessä koko matkan. Johtavan rinnalla on nyt 10 Sahara B-Boy uudemman kerran. Siellä on 2 Genobicet kiertää 3. 7 Golda Paris toisessa parissa ulkona ja 5. puolikas aikaan 17.0. 17, 2,5 kierrosta ja viimeiset 500 metriä koittaa. 9 Nissaka Sund yrittää kirjaa jo 4. Sen takana on kirissä 15 Flynn Boko. 14 Farsad Boko on puolestaan 3. ulkona pussissa, johtavan takana 6 Falcon Hollerud, 4 Reverend Red johtaa, 10 Sahara B-Boy puolittain rinnalla, 7 Golda Paris savittelee toisesta ulkoa kiriin, olisi yllättäjä tuota 6-5 peliin. Kaukaa takaa yritellään myöskin, mutta kärjessäkin on vauhti hyvää, 4 Reverend Red pitää tilannetta hallinnassa, 7 Golda Paris tulee vahvasti, kun 100 metriä matkaa maaliin. Ja kiriväyliä löytänyt myös 14 Farsad Boko, se olisi kanssa yllättäjä tuota 6-5, tämä menee kuitenkin numero 7 Golda Paris.
Viimeiset 500 metriä aikaan 12.0, siis tämä femrometer 12.0. Nyt on 10 minuuttia lähdön 8 esittelyyn, defileering on 10 minuuttia ja samalla käynnissä viimeinen verryttelyaika. Lähdön seitsemän voittajaksi vahvistetaan numero 7 Col de Paris, sen voittotulos 15.6. Olipahan mielenkiintoinen lähtö ja tiukka nippu siinä hevosia. Miten teillä oikein lähti homma luontumaan heti voltista lähtien? No, omalla tavallaan ihan hyvin, mutta omalla tavallaan meillä oli tarkoituksena, että koettaisiin päästä jonkin sisäralle ja kyttätä siellä ja vähän niin kuin fiilistä tästä tamman kuntoon, mutta ei päästykään alussa päästy alussa ja ajeltiin sitten hyvässä paikassa toisen raalla. Miten sitten tuo kiriluukku ja avautuminen onnistui? No se meni kyllä ihan nappiin meillä se, että päästiin ihan just sillä kohdalla, kun tänään oli tarkoituksena ja eka haluttiinkin sitten ulos tuota vikankurvi puolen välin jälkeen ja kyllä tamma ratkaisi ihan varmasti. Nyt on helppo todeta, että hienosti jaksaa tämän pitkänkin matkan, mutta millaisia ominaisuuksia kaikkiaan tältä tammalta löytyy? No kyllä tämä on tosi hieno tamma ja tuntuu, että tänä vuonna niin tämä on ottanut niitä isoja harppauksia eteenpäin, mitä tämä vaatii, että tämä pystyy ihan noita tammohyppyjä vastaan tappelemaan ja toivotaan, että tämä vielä tästä petraa ja ensi vuonna taas vielä parempi. Onnittelut. Kiitti. Ja näin voittajakehän on saapumassa 7. lähdön Toto 65 pelin 4. kohteen, Toto 4 pelin 2. kohteen ja Troikka lähdön voittaja. Vantaan Energian voimaliigan sankari Tar numero 7 Col de Paris. Sen on kasvattanut Mari Malminen, Team Paris Seinäjoelta omistaa Riikka Lehto valmentaa ja Jukka Torvinen ohjasti tämän 5-vuotiaan tamman kauden 5. ykköstilan tuloksella 15.6. Oikein lämpimät onnittelut. Col de Parisin hoitajana toimii Tuija Sivonen. Ja voittaja onnittelemassa Antti Savolainen.
esittelyyn 5 minuuttia, defilering om 5 minuuttia. Ja tässä vielä kunniakierrokselle numero 7 Col de Paris. Jukka Torvinen siis ohjasti voiton Col de Parisilla menossa. Hieno kausi. Ansiot tämän voiton myötä lähes 40 000 euroa tällä kaudella. Vielä kerran lämpimät onnittelut. Tulehdustus lähdössä 7 kuuluu numero 7 Col de Paris 14. Farzad Poco 4 Reverend Red. Samalla tämässä myös oikea troikka rivi. Shoe Fyrton Fyra Onyx Födelimo. Ja sitten tuloksiin lähdöstä 7, voittajallisi 7 Col de Paris, Jukka Torvinen kerroin 16.56. Siellä kertomet 4.94, 5.94 ja 1.90. Kaksena kerroin 274.43. Troikan kerroin 2110.88. Troikan vaihto 33.071 euroa. Ja lähtövaihto 23 874 euroa. Totoresultat lop shoe winnerot 656, spellplats 494, 594 et nittiu. Twilling 274, hyrttiu treok, trio 2100,88. Sitten vielä tietoa Toto 65 pelistä. Neljännen kohteen voittaa kohteen vitos suosikki numero 7 Col de Paris prosentin 5,4 ja arvo nytten neljän kohteen jälkeen 1750 euroa ja 10 senttiä. Vielä tieto Toto 4 pelistä Col de Paris Toto 4 puolella nelos suosikki prosentin 6,4 ja arvo kahden kohteen jälkeen 28 euroa ja 40 senttiä. Samalla 3 minuuttia lähdön 8 esittelyyn defileiden om 3 minuuttia. Ja lähtöön 10 tulee yksi lisä pois jäänti. Lähdöstä 10 jää pois numero 3 Queen of the World. Lähdöstä 10 siis poissa myös numero 3 Queen of the World. Tälle joustetut panoslipukkeet voi lunastaa takaisin lähdön maaliin tulon jälkeen. 10 lähdöstä poissa siis nyt numerot 3 Queen of the World, 4 Glenne ja 11 Summer Sign.